Morjesta! Laitetaan tässä videolla tämä taka-akselisto nyt nippuun. Kurkataan myös siihen alkuperäisen perävälityksen sisään, miltä siellä näyttää, ja tehdään vähän jatkosuunnitelmia sen suhteen. Sitten tuli osia Trodolta, tai joku baltialainen, Baltiassa toimiva firma, olikohan Liettua, Latvia. Siellä akselilla en ole koskaan ennen tilannut täältä mitään. Käsittääkseni tämä ei ole mikään Autodocin alifirma. Eli aika nopea toimitus, muutama päivä meni ja katsotaan mitä se pitää sisällään. No joo, eli FAG-laakereita. Näiden hinta Suomessa olisi ollut jotain 90 € luokkaa kappale, 80-90 siltä väliltä, ja toi Trodo muistaakseni olisiko 34 € kappale. Ja näyttäisihän ne olevan ihan oikeita, ja FAG on todella hyvä laatumerkki, niin siihen voidaan ottaa. Näyttäisi aika oikealta. Joo, eli putsataan tää laakeripesä. Ihan vähän uskaltaa varmaan tuolla karhun kielellä sitä pyyhkästä ja tällä cleanerillä käydä läpi. Ja näitä kannattaa säästää nämä vanhat laakerit aina. Me saadaan sillä painettua se siististi tuosta ulkokoolista ensin sisään. Toi uusi laakeri. Tärkeää onkin tuossa miettiä, että ensin painetaan, että missään vaiheessa ei kuormiteta tätä varsinaista laakeria, eli painetaan ulkokoolista se tonne sisään. Sen jälkeen kun laitetaan napa, niin se täytyy tukea sitten sisäkoolista ja vasta sen jälkeen painaa se napa siihen paikalle. Siinä välissä tulee tietysti tää lukkorengas. Mut joo. Lähdetään tämmöisellä setillä painamaan, eli tuolla on alla toinen laakeri, tässä uusi laakeri päällä. Suoralla levyllä kun sitä painaa, niin se ottaa sopivasti vielä tuosta ulkokoolista kiinni. Sitten kun tullaan tähän kohdalle, niin laitetaan se vanha laakeri siihen, tai ulkokooli siihen väliin, ja sitten edetään pohjaan asti. Siellähän tuo näyttää siististi olevan pohjassa. Katsotaan saadaanko toi lukkosokka paikalleen, niin se on valmis. Seuraavaksi sitten vuorossa näiden napojen asennus, ja tuossa irrottaessa mä siihen sain pienen tällaisen naarmun. Sitä mä ehkä vähän tuosta viilaan tai hivon pois. Ja sitten tänne alle meidän täytyy saada tuonne toiselle puolelle siis joku tämmöinen tukipiste tämän laakerin sisäkoolille. Tää on siis jostain vanhasta laakerista. Näitä ei kannata heittää pois, vaan nämä on tosi hyviä tässä prässin kanssa aina. Eli toi menisi tonne alle, ja kun se laitetaan sinne esimerkiksi tämän putken nokkaan näin, niin se nätisti tukee sitä. Saadaan painettua toi napa sitten sisään. Siinähän ne olisi. Nyt tuntuu ihan hyvältä, jämäköiltä laakerit. Sitten me voitaisiin alkaa varmaan sitä kokoamaan sitä perää. Varsinaista perämurikkaahan meillä nyt vielä ei tässä kohtaa ole, mutta ei se oikeastaan haittaa. Me voitaisiin silti koota tämä systeemi ja se saadaan se auto niin kuin rattailleenkin ilman, että meillä on se
varsinainen perävälitys tässä. Näillä ylemmillä tukivarsillakin oli joku kätisyys. Ne selvästi ei ole aivan suorat ja symmetriset. En millään muista kumpi on kumpi, mutta tuossa on varausakoodi, niin varmaan löytyy hakemalla. Sillä koodillahan ne löytyy ja just päinvastoin ne olikin tossa. Mutta tää on oikea puoli. Siellä on vasen. Se meni siihen nippuun ja tässä huomasin, että tällä Strongflexilla on joku pieni moka tässä toimituksessa käynyt. Eli nämä puslat, näitä oli tässä, ne ikään kuin on identtisiä kaikki, nämä alemmat, ylemmät ja tarkistin vielä läpi nuo kaikki pussit mitä siinä on. Niin tää yksi pusla tässä, niin kuin näkyy, siinä on tuo reuna, sisäreuna on kulmikas ja nämä kaikki muut on pyöreitä. Tuossa on tommonen sisäpyöristys ja ne on vähän kapeampi, eli tää yksi pusla oli ihan niin kuin pari milliä paksumpi ja tästä tuli ikään kuin tiukempi sovite nyt tähän väliin. Tuo sisällä oleva holkki on kuitenkin oikein mittainen siellä, joten sitten nyt ei liene ongelmaa, mutta kaikki muut on niin kuin erilaisia. No mutta mikä se tää nyt sitten oli? Ohjekirjat sun muut sanoo, että tää olisi semmonen Type 188K, eli ei se tyypillinen 188, vaan tää K tarkoittaa sitä, että sinne ei sovi ilmeisesti mitkään muut sisuskalut kuin se K, ja vähän vaikeampi löytää mitään välityksiä sun muuta. Tää koittaa vähän harjailla sitä ja puhistella, että jos sitten jotain tyyppikilpeäkin löytyisi. Eiköhän, pitääkö sekin aukasta, kun kuuluuko täältä kuuluu tällaisia? En tiedä. Onhan se, jos on alkuperäinen, aika paljon ajettukin. Että... No. No en tiedä, sitten löytyy tollanen koodi. Tuolla on jotakin sanottu. Täällä on joku valumerkintä. Sanotaan, että se on BMW. Joo, täytyy vähän tutkia kirjallisuutta, että mitä tästä pitäisi sanoa. Kaipa se on se 188 perä ja eiköhän mä nyt täytyisi jo avatakin. Olisi kyllä todella sääli, jos tääkin olisi hajalla. Murikka olisi siinä nyt auki. Ei tullut öljyistäkään mitään jauhoa tai sen kummempaa. Vähän semmoista grafiittimaista möniäähän siinä vähän seassa oli, mutta ei mitään kovin ihmeellistä. Pinnatkin näyttää sen, mitä itse näitä osaa katsoa, niin
Ei mitään vaarallisen näköistä, aika siistiä. Mutta miten sitten tämä, eli tuolla on nuo pienemmät rattaat, tuossa menee niiden välillä tää tappi, niin tämähän on syönyt itselleen tänne tämmösen tällä tavalla tämmösen niin kuin isomman reijän. Se on samanlainen tuolta toiselta puolelta, että tästä on nyt kääntää, että saadaan toi toisinpäin niin samalla tavalla. Joo. No, tätä jo katsottiinkin, että jos hitsaisi tämän umpeen, niin hitsaisi myös tuolta päästä ja nämä hammasrattaat yhteen ja panisi ne laput, levyt, mitä niihin laitetaan yleensä, niin tästä voisi tulla kemppiperä, mutta tässä vaiheessa mä aloin jo vähän etsimään, että jos sais kokonaisen perän nyt heti tähän, niin mieluummin ehkä kokeilisi ajaa sillä alkuisella avoimella perällä ja mielellään vähän vaikka tiheämpikin. Tää oli joku 2,93 on tuo välitys, eli aika harva. No niin, tässä videoiden välillä kerkesi kulua sen verran aikaa, että mä ehdin hankkia toisen perän tämän kaveriksi. Molemmat on sitä Type 188K-sarjaa. Ja tämä välitys on X5 Bemarista ja siinä on 4.10 välitys. Mä vähän arvasin, että nämä laipat ja kuorot ei tule sopimaan suoraan tuohon E46, mutta lyhyellä selvittelyllä katoin, että jotkut ainakin näitä sisuskaluja on saanut ihan suoraan vaihdettua päikseen, joten toivotaan, että se onnistuu. Ainakin sen verran heti katsoo, että nämä laipat on, vaikka ne näyttää samalta, ja Kardanin laippa on eri mittainen kuin tossa, eli se ei tule sopimaan. Perä tuli siis Latviasta, vai oliko se Liettuasta? No, ihan sama kumpi. Kannattaa tsekata, jos etsii halpoja Bemarin purkuosia, niin semmonen kuin rrr.lt. Ja tää muistaakseni nyt noin, olisiko 170 € kotiin kannettuna. Ja tää on tosiaan automaattivaihteisesta X5. Sikäli hyvä, että se on automaattivaihteinen, niin sillä ei ole kukaan mitään kytkinpommeja päässyt antaa. En ole vielä kurkannut sinne sisälle, miltä se näyttää. Toivotaan, että se on kunnossa ja saadaan vaihdettua tosta päikseen ne sisuskalut. Tässä vaiheessa se saa jäädä nyt hetkeksi odottelemaan tää perä, koska mun kannattaa laittaa noi asiat kuntoon, mitä mä tuossa olen aloittanut, noita korin korjaamista ja sellaista. Vaikka kuinka kiinnostaisi nyt jatkaa oikeastaan näiden kanssa mieluummin, niin joskus on vaan pakko oikeastaan tehdä sitä, mihin saa itsensä motivoitua näissä projekteissa. Ja tää olisi nyt mukava päästä tän kimppuun, mutta on niin pahasti kesken toi muut jutut, että mennään sillä. Mä en ole koskaan tämmöistä perävälitystä tehnyt tälle tämmöiselle yhtään mitään, joten täytyy katsoa muutamat tubepätkät ja etsiä vähän speksejä ja mahdollisesti jotain työkaluja, jotain momenttiavaimiakin siihen. Niin se kannattaa se aika ottaa ja tehdä tää juttu ihan rauhassa, että siitä tulee kerralla hyvä. Tästä tällä kertaa.